Hyvää iltaa, arvon henkilöt. Tänään te olette tulleet tänne kuulemaan rakkauden laista. Meitä on tänään sitä kuulemassa Noora, Tuomo, Niina, Tuomas, Markit ja mä oon Joona. Aloitetaan tuttuun tapaan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja aloitetaan biisillä Synnin tunnustus. Tämän päivän evankeliumi on Luukkaan evankeliumista luvusta 6. Teille, jotka minua kuulette, minä sanon, rakastakaa vihamiehienne, tehkää hyvää niille, jotka teitä vihaavat. Siunatkaa niitä, jotka teitä kiroavat. Rukoilkaa niiden puolesta, jotka parjaavat teitä. Jos joku lyö sinua poskelle, tarjoa toinenkin poski. Jos joku vie sinulta viitan, anna hänen ottaa paitasikin. Anna jokaiselle, joka sinulta pyytää. Äläkä vaadi takaisin siltä, joka sinulta jotakin vie. Niin kuin te tahdotte ihmisten tekevän teille, niin tehkää te heille. Olen tässä. Avaudun sinulle, Jumala. Siunaa minut. Tee minusta siunaus muille. Herra, tee minusta siunaus. Kun tapaan toisia, tee minusta siunaus. Kun kuljen kadulla, tee minusta siunaus. Tänä päivänä, tällä hetkellä, tee minusta siunaus. Sinun vallassasi on tehdä minusta siunaus. Työssä ja kotona, tee minusta siunaus. Suo Herra ihmisten kokea, että minä olen siunaus. Sillä sinä olet minun kanssani. Aamen. Laulamme, rakkaus on lahja Jumalaan. Thank you.
Isä meidän rukous. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Pyydetään vielä yhdessä Jumalalta hänen siunausta. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Lauletaan vielä viimeinen laulu. 110. Isä jää meitä rakastamaan.